Terve, tässä Janne Immonen, yrittäjä, kirjailija, kiinteistökehittäjä. Tänään käydään läpi, että kannattaako yrittäjän maksaa itselleen palkkaa. Mä kerron omaa tarinaa alkuun. Kun mä perustin minun oman firman, mulla oli tullut semmoinen harhakäsitys, että ei kannata maksaa itselleen palkkaa. Kaikki mitä tulee pitää maksaa työntekijöille ja pitää jättää firma, jotta firman kassassa on rahaa. Tietenkin jossakin tilanteessa tommonen tilanne voi ollakin mahdollista ja tulla eteen, mutta mä huomasin kyllä ihan henkkohtaisesti, että ennen kaikkea se rupesi vituttamaan ja se rupesi ärsyttämään, kun ei saanut firmasta rahaa ja kaikki muut teki sitä rahulia. Ja ennen pitkää tuli semmoinen tilanne, että korona iski ihan täpöisellä päälle ja oikeasti piti miettiä, että mitä tässä tehdään. Ihan ensimmäisenä mulle tuli mieleen, että mä lopetan oman palkanmaksun kokonaan. Ja sen jälkeen rupesin laskemaan, että jos kaikki menee päin mehtää, firman rahat riittää ehkä 3-4 kuukautta. Ja eihän se hyövytä sitten mitään, koska silloin mäkin olen ihan samalla tavalla henkilökohtaisessa konkurssissa ja mä oon ihan perse auki. Joten silloin mä tajusin sen, että itselleen pitää maksaa aina ennen. Entäks? Jos muistatte, että verottajat vie joka tapauksessa eka peinet, niin pitää huoli, että itse on siinä jonossa. Koska jos sä rakennat yritystä ja sanotaan, että kaikki menee vaikka päin prinkkalaa, ja sä oot saanut kuitenkin sieltä rahaa sen koko ajan, tai jos sä vaikka myyt sen yrityksen jossakin vaiheessa, niin sulla on tullut sieltä koko ajan rahaa, eikä tarvii niinku kärsiä joka päivä miettiä, että mistä sitä rahaa tulisi. Ja sen jälkeen vasta tulee oikeasti ne työntekijät ja kaikki muut, koska sä oot se ykkönen, kenestä pitää huolta, että pysyy motivaatio, fiilis ja kaikki niin kuin huippukorkealla, että jaksaa painaa ihan täpöisellä päivästä toiseen. Ja siihen oikeasti tarvitaan sitä rahulia, jotta voi tietysti ostaa kaikkea elämän mukavuuksia. Joten sun kannattaa oikeasti miettiä, että paljon sä maksat itselle sitä palkkaa. Ja huomioarvoisena vielä tähän, että sehän ei aina tarkoita, että se pitää maksaa palkkana ulos. Sulla voi olla myös toinen yritys, mihin sä maksat itsellesi sitä sun palkkaa ja sitä sun palkkiota siitä yrityksestä. Koska sehän kaikki tietää, että ruvetaan palkkaa maksamaan, niin joku tulee ja kahmasee suurimman osa siitä ja ei sieltä jää oikeasti enääkö pennosia. Pennosia pöydälle, vaikka miten paljon pistäsit. Ja siihen se niin oikeasti motivaatio vasta loppuu, kiikko. Joku kauhasee niin suurimman osan sinun rahuleista niin johonkin muuhun taskuun. Se ei ole yhtään kiva. Joten muista, yrittäjä, tärkeintä on maksaa itselleen palkkaa kautta sitä korvausta, millä sä pärjäät kuukaudesta ja vuodesta toiseen. Ja ennen kaikkea samalla varmistaa, että se oma energia pysyy hyvänä ja tietenkin oma virma pysyy kunnossa. Joten muista aina, joka ikinen päivä, joka ikinen hetki, suunnittele se, miten sä otat firmasta rahaa ulos ja paljon sä maksat itsellesi palkkaa ja ennen kaikkea, mistä se rahuli tulee sinne firmaan. Koska sulle ei tule rahulia firmaa, niin siitä on ihan tosi vaikea maksaa palkkaa edes itselle. Ei mulla muuta tällä erää. Rock your day every day.